No niin, heippa ja hyvää maanantaita. Nyt ollaankin ihan eri maisemissa. Mä oon nyt täällä Helsingissä hoitaa asioita, mutta samalla ajattelin näyttää vähän kuinka kauniita rakennuksia Helsingissä löytyy. Mä oon nyt Katajanokalla ja täällä olevista rakennuksista suurin osa on Art Nouveau tai Jugendtyyliä. Kumpaakin nimitystä käytetään. Mä näytän vähän ympäristöä. Eli siis tosi kaunista. Täällä siis on Helsingin laajimmat korttelit tätä Jugendtyyliä. Tää tyyli on tuolta 890-luvun ja 1920-luvun välistä. Ja itse on niinku tosi ihastunut tuohon rakennustyyliin ja mulla on semmonen tausta, että mun moikka niin mun tuttuja meni, niin mun mummi on asunut lapsuudessa ja itse mun isäkin on ihan Helsingissä kotoisin paljasalkainen helsinkiläinen, mutta mummi on, jos syntynyt Helsingissä, mutta on asunut Helsingissä. Ja hän on, käännä vaikka vielä kameraani, saatte vähän ihailla, niin molemmat on vähän siellä samalla suunnalla. Mun mummi on siellä Ullonlinnassa ja isäkin on siellä vähän samalla suunnalla asunut, niin ja nythän varmaan sit sanoo, että se on ihan eri aluetta ja niin onkin, mutta en mä ihan kaikkea tässä videossa halua paljastaa. Niin sitten mun mummin isällä on suutariliike ollut siellä ja siellä on kanssa siellä päin on tää sama rakennustyyliä. Mut joo, tää pistää taas ajatukset vähän muualle, kun saa ihailla kauniita rakennuksia ja upeata arkkitehtuuria. Ja nyt mä lähdenkin tästä kävelemään tonne rantaan ja käyn vielä ihailemassa tota rantaa sitten. Helsinki on kaunis kaupunki, katsoo merelle. Niin se horisontti, kuinka kaukana se on, niin se antaa vähän perspektiiviä sille, kuinka pieniä me täällä ollaan ja sitten muistaa elää hetkessä. Mutta mukavaa päivää, tsemppiä viikkoon. Moi moi!